Ja vittu laski pääski. Näytä taitoa. Oi! Oh. Toi oli niin nätti. Näytä. Oi! Heti komoitsi AVP käes. Oi! Lauts! No niin! Lautsi, mitä? Pidä vittu laski pääski. Meni. Meni. Kun menee tunteisiin vittu kun mä nauran sulle. Mä naurataan sulle niin mitä vittu. Tuu sitten alkoi ku pallikarvat kanssa. Hei sä varmaan ite 07. Ai kuka? Ai mun? No ei nyt tollakaan ääneen sano mulle pallikarva. Mitä vittu? Vittu sä oot sekas. Joo, mikä ikäisiä te ette ootte niin vauhti, ei kun niinku ihan oikeesti. Täytyy mitä kova vittu naurataan. Joo. Mulla on maailman pisimmät kainalokarvat. Tulee vittu varmaan edes kasvaa hiuksia vielä. Sanoo kaljupoika. Viemäri. En mä oo kali. Tappakaa se, se on lovi. Tai en tiedä onko lovi. Tappakaa. Lihava poika. Koko lipas. Ammus. Ammus mutsis kohta. Joo, mulla ei oo mutsia tosiaan, jos sä tiesit. Ai niin. Joo, ai niin. Siis sulla ei oo mutsia, sä todistit just. Niin. Joo, muisti joo, tosiaan joo. Onko ne sun pisteet plänttipisteet? Ottaaks sulla vähän päähän? Joo. Joku asia. Kerro, pitäisikö sun mennä ainakin hoitoon? Kasvanut. Kyllä mä oon kasvanut oon. Mä sen tauon syön. Pääkimman. En mä oo mustalainen. Joo, käännä manne. Homompi, miten voi olla homompi? Ja mä oon kyllä ihan hetero. BTV. Milloin? Kerro mulle, niin voisi... Ottaaks vähän päähän? Äijä ottaa vähän päähän joku asia. Me hoi. Sai. Eis. Mä valinko sulle Trojan-viruksen. No link. Katsomassa video, mutta ei sama. Mitä räkkiä testikka niillä? Muka älä, ei vittu 18 fragilla vittu.